Uusi päivä koitti Kaareojalle ja oltiin tässä siivoamassa näitä kesältä jääneitä romuja pois kelekkaa ja pakkailemassa tavaraa varastosta pois, tämmöistä mikä on lähdössä. Sisko lähtee näitä tästä viemään kohta rantaa kohti ja minä olen Jomsa ja toivotan teidät tervetulleeksi mukaan puuhastelemaan tänne Lemmenjoen arktisiin olosuhteisiin. Minä jäin tänne sitten yksinäni, että nyt pitäisi keksiä, että mitä sitä sitten tekisi. Tässähän olisi kaikennäköistä puuhaa kyllä. Kaivaa tuolta kesän roskia lisää esille. Tuuli puhaltelee aika kovasti. Koittaa saada tuo toinen romu Polaris käyntiin. Kyllä yksi mätökampe. Ei ole kyllä enää kelkaksi tuosta. Joo, piti pipokin vaihtaa karvaläkkiin, kun niin tuulee tämä, että puree korville. Vettä pitäisi tietysti hakea aina. Ehkä voisin muutaman pöntöstä koittaa jaksaa hakea. Talvikunto päällä, ettei mitään jaksa. Vähän jotakin teet, niin aivan hirveät jomotukset alkaa saman tien. Onko tuo nyt ihme, kun näpyttelee koneella talvet, niin ei siinä paljon liiku. Sitten sitä vaan läskistyy ja löystyy ja rantekki alkaa muuttua naruksi pikkuhiljaa. Niin onneksi sitä tulee aina se kesän kuntoleiri, sitten pääsee kivien kanssa painimaan kuukaudeksi. Niin, päätin sitten vähän purkaa tätä pollea ja aukasta nuo tulupat, kun oli niin soossissa viimeksi. Kuivu. Sitten me vaihdettiin tosiaan eilen, mikäs päivä se nyt olikaan, kun me lähdettiin tulemaan tänne. Vaihdettiin ihan tuliteriin. Niin paljon kolottaa paikkoja. Aluksi kuulosti, että niin se olisi aikonut lähteäkin, mutta sitten ei sanonutkaan enää mitään. Sanokaas nyt viisaammat, että kuuluuko tuon näyttää tuolta tusinan verran vetojen jälkeen. En tiedä, on kyllä, en taju. Pistetään tuo lukkohomma paikalleen vaikka tässä, kun ei muuta nyt keksinyt tai oikein jaksa. Tuota me vähän kattelin. Tuossa olisi aika hyvä paikka, mutta siinä se toisaalta roikkuu aina kaikenlaista kampetta päällä. Suoraan oveen ei viittis laittaa ja sama juttu on tällä puolella sitten. Taas se on tiellä. Tuohon ei kehtaisi olla ihan liian niin kuin tiellä siinä, mutta en tiedä, olisiko se tuo sitten kuitenkin paras paikka. Sinne saa avaimet laittaa. Sitten on helpompi antaa muidenkin käyttöön, kun ei tarvitse neuvoa. Voi vaan sanoa, että tämmönen ja tämmönen koodi. Esimerkiksi hengeille on yleensä, jos on hyvin käyttäytynyt ja hyvin menestynyt renki, niin saa tupan käyttöoikeuden. Niin kauan kuin tupa täällä on. Kylmää. Mutta ajattelin, että haen juomavettä purrolta. Laitan teidät tuohon hinnuksiin kiinni, niin näette tuon hauskan polun, mikä kaivettiin. Tai no, minun sisko kaivoi eilen. Lintujen ääniä kuuluu. Hyvä, viime yönä oli kova pakkanen. Kovettanut tämän jäljen, niin helpompi kävellä. Kuinkahan lähelle se pääsi sitä Kaareojaa nyt oikein. Siinä on Kaareoja. Olipa vaikea yltää tuon takkiin päälle niin korkea. Ei se näytä tietenkin korkealle, mutta on siinä 30 senttiä per reunasta vielä. No ei kun takaisinpäin. Kelkka kuuluu. 2 kelkkaa pölähti yhtäkkiä pihalle. Ja mä kyllä kaikkia tunnistin, että siinä on minun
toinen sisko ja sen puoliskoja. Eipä siinä, tänne pihalle sitten hipsin sieltä äkkiä vesipöntön kanssa ja tässä vähän raatasimme ja nämä makkarat paistuvat tuossa noin ja Sitten se tämä puolisko, niin se on noita koneita kanssa räplännyt ikuisuutensa ja se kurkkasi tuota polleja tuossa pihalla ja no niin se arveli, että se kaaseri tulvii sitten ja nyt se sai sen käyntiin kuitenkin ja kävi vähän tuossa heittämässä hurua ympärinsä, että näkyy liikkuu kyllä. Nyt me tiedetään jotakuinkin, että miten se kanssa pitää ehkä pelata, että kun ajaa niin lyö pensahan kiinni. Mutta ehkä se nyt sen verran pelaa, sitten päästään vähän liikkumaankin, jos tarvitsee. Tai ainakin pääsee pois täältä ajelemaan. Että. Joo, nyt me jään taas tähän yksin. Tässä, mitähän ne olisi tässä vajaan tunnin ollut. Kyllä se melko mustat noet tuo kelkka päästikin tuohon, kun se viimeinen lähti käyntiin. Mä voisin kokeilla purkaa täältä tämän sähköjärjestelmän pois, mikä tänne joskus rakennettu. Tässä nämä pois tästä. Saa lähettää ainakin alas, niin taas on vähemmän roskaa. No, mitä niinku on myöhemmin sitten murheena. Sai vettyä tuolta katosta tämä lampun irti, niin tää oli yllättävän mielenkiintoinen systeemi. Täällä on taustalla 2 magneettia ja sitten tommonen koukkukin, millä sen saa kiinni. Siinä on joku funtsinut. Nyt on tältä sisältä revitty kaikki pois. Tuolla on vielä tuo yksi tötsä, mutta sitä tältä puolella saat, se pitää ottaa ulkopuolella nykästä. Mutta jos mietitte, niin tämäkin johtuu ihan puhtaasti tästä tietyn tupeapään touhuista. No joo, ei enempää politiikasta, minä en muutenkaan oikein tiedä, että mitä siitä sanois, mutta joo, tämähän nyt on vasta puolityötä, että tuosta menee johto ulos, nyt sitten nykästä vaan tuo johto ulos. Pauliina tuli takaisin Lemmenjoelta ja toi lisää romua. Ja tässäkin vieskö hiihtäjä, joku ulkomaalainen. Murteesta päätelle kuulosti vähän ranskalaiselta. En mä tiedä, kun se on sirkuella. Ai niin oli, joo. Niin, tuli vähän. Mut joo, siellä nyt on rännikampeet ja kottipyörä. Ja ilmeisesti näkyy se, mikä Haapäkiin se teloja kuskasi vaikka kaivinkoneeseen Ökermaniin siellä. Tuli tämmönen koirakin tänne nyt. Meillä on tällä tämmönen valopetroli lämmitin. Tietysti se on kyllä aika häijön näköinen vehe, mutta tosi lämmin. Mahtaako toimia? No, kyllä ainakin lämmittää. Ja yllättävää kyllä ei se haisekaan kauheasti. No, joo. Se jäi semmoinen kerran sinne ulos äsken. Niin jäi. Joo. Tässä pohdin tuota lamppuja lämmitintä, mikä perhana tuo nyt olikin. Onpa hyvä idea nimittäin, että jos tuon veisikin isoon telttaan. Sehän kyllä haisee vähän sen, mutta se olisi niin paljon helpompi kuin kamiina. Olisiko siinä se naruskalleen ratkaisu? Koska siellä pitäisi kai joku asumus keksiä kohta. Alkaa vähän selvittämään, että millaisia nuo on. Saako niitä edes pikkusen pienemmän tuohon? On helvetin massiivinen, että se nyt noin iso tarvitsee tietenkään olla. Ai just vettä. Tässä on päivä vaihtunut itse asiassa tuossa. Vähän kaikenlaista touhuttiin, käytiin vähän kyläilemässä ja vähän maisemia kattelemassa. Tai no minä istuin vaan pulkassa, kun minä en saa ajaa oikeastaan muualle kuin merkitty tämä huolto riitti. Tuolla minun siskolla on niin vähän isommat paperit ja ajaa. Mutta joo, tässä tämä toinenkin päivä mennyt vähän jo loppuun. Aletaan lyömään tätä videotakin pakettiin ja palataan sitten seuraavalla kertaa seuraavia asioita äärelle. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskemaan niin kuin näkyy. Tai vielä kun se laskee. Musta alkaa painella peukkuja ylös alas ja telata kanavaa.